Jaha. Rauhantakki uaamu. Pitäis lähteä nyt sahailemaan, kun istuttelemaan tuo. Et oo ehkä pakkas yö viime yö. Ihan sinne. Aika leppeä tuulet tänne ja on. Polttaavat tuulet, seiväs kanki. Brr. Tän vene on ja tuo vaunu nyt suojassa on. Rannan autioon. Tittarattä, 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 tittarattä. Huomenta, Valtta. Lähetänkö Time Schedule Mode? Taimen istutuks. Porukalla. Ala tossa sitä alaa piästä. Meidän porukka. Eikö se ole se minun töpsästely? No kyllähän se tietysti vähän se on hävii. On se tummuna ehkä nyt. Katsotaanpas valloa. Noin, pikkusen se siinä korjaa. Mutta vielä olisi vähän tummempaa vihreätä sanaa. Enpä muista, oliko siinä. On se vähän eteenpäin näyttää, jos ei kiinnitä huomioon, jotta sinne ei ole. Vähempi pistää silmään kuin tuo valaakki. Mä pitää tämä tapiikka. Rengas on varmaan tullut tyhjäksi yön aikana. Tapiikan, niin onko miten tää vielä? No on se varmaan tyhjentynyt. Mä tapiikan vie jonnekin kyllä tässä. Katso ihan tänään päivän aikana jonne. Sopis eilen jo vähän ryykkäs tuolla peräkärri seinä. No tensi omaa mokaa puupia. Pekka Puupää. Titriiri. Joutas minä ennen ajelle lokakuu painaa piele, niin painavaa sanaa on mulla. Käy, no, lähetänpäs nyt. Te sanoo valta. Sannatko valta? Mitä se sanoo minulle? Täällä varmaan tarvii hehkutella sen. Joo. Taitaanpa Time Schedule Mode kyytti.
Joo. Eihän siinä lähtee ajelemaan. Tuo varmaan kannattaa mukka. Tässä taitaa, että ei ole kyllä paksu heinä. Tuo heinäkasu pihasta pitäisi ajoa nuo heinät. Kahto jonna iltapäivänä tuossa. Aamupäivän kävin aina istuttelemassa ja ajas nuo heinät pihaa. Näitä ei toina ennen, nämä iät. Kasvu alkaa olla pysähtynyt. Ne lokakunnan kyllä tietysti vähän sen kasvaa. Tässä ei ole tuonne taakse. Taakse vuoden sinistä. Alkaa tuolta reunasta. Meillä on pienempi pykälä vielä. Koukkelikkoon. Velivetopia. On se pehmikä. Minä tästä aloitan tuon, no tuossa on se minusta niin sanottua navero-ojoa vähän sinne. Mennäänpä pihalle täältä. Ulostaudutaan täältä. Viimeisellä. Tavaroa on kun tuota se kaatavara kaapassa. Tuosta vaan tuota rupeaa tekittämään.
tässä on se minun navero-oja, niin tämän puolen ja sitten tuon yläpuolen tuohon, jossa se rupeaa nousua tasaisesti. Tässä on semmoinen mukava kuvio. No periaatteessa sitten voisi, kun tässä on semmoinen sola, plankkon sola, lentävät pitkin plankkon sola, lentäkää pitkin plankkon sola, niin tämän ottais niin tuonne päin. Sillä olisi niin periaatteessa tämä olisi istutettu. Ja sitten taas ottais tämän puolen tuo semmosen vyöhykkeen ja siitä vettä. Sillä tavalla semmän. Onhan siinä tökittämistä, mutta joo. Eihän siinä. Kamat kantoja. Kamat kantoja. Aina kun aina järelleen, tätä ei tarvitse hilata aina satoja metriä kantoa. Kamera menee tämän puolen tällä kertaa. Jaha, ensimmäinen vakka tyhjä. Nyt mä edellisen, no tota vähän jäi tuolta niitä taimia laatikkoja. Semmoista sataisen tainta ainakin. Tämän ojan tuo puoli on nyt istutettu. Nyt lähden tätä tulemaan tänne päin, tänne asti. Näitten tiiä, jos tuon istuttais sen tavallaan semmonen kolmion jäpi tuon. Sen istuttais sitten. Tää tavallaan aina tullu semmonen selvä katkos. Pyssyy niinku tavallaan huomennessa tämä homma vähän jotenkin aina. Kyllä märkiä nämä taimet. Siinä mitään märkiä. Multoo kopisto sitä vähän pohjaa. Jalako hyppää siinä. Ei teillä yksin tarvitse olla kyllä. Kaveria on hirvikärpäsiä. Tässä olikin tässä erityisen paljon ihan tässä alussa. Tuolla sitten ei tuntunut olevan. Saattaa olla, että tällä keskemmällä aukkoa ei sitten niin ookka. Ne on tässä. Tässähän ne metän rintuksessa pyörii. Tuossa on se, alkaa se suopalsta tässä. Suoalue. Siinäkin olisi harvennettavua 10 hehtaaria. Tuo on vähän hankala. Ja pitäisi semmoisena talavana, että olisi, kerrankin olisi 5 vasta hyötyä, että lunta olisi sen verran, että sen saisi ponssella niin tehtyvä tuo. Se on nimittäin aika pehmitty välillä ollut. Tosin siihen on ojat kaivettu, että on se vähän ehkä kuivahtanut. Hän on ihan elävän näköisiä nuo kuuset. Se on semmoista korpisuota. Nyt tuli jo
Buk, kuuluu jo. Hattulendi ja telive. Joo. Mä lähden tuonne jää tuo pottiputki. Niin mä nyt lähden tuolta. No perkele jo korvaan mä noissa paska. Tää ei mennä sitten kiinni, se on miten. Joo, täällä. Jaha. Nyt on jo lähempänä tuo. Oikeastaan voisin peruuttaa Valtran tuon. Koska minä pesin nyt tuosta ylärinteestä poikittaa. Niinpä tajan tehdäkin se myöten. Eli peruutetaan Valtra tuonne kohti. Niin minä saan siitä sitten ottaa aina noita time schedule mode. Nyt on niinku tämä kulma on, tämä on istutettu. Nyt tuonne ylärinteeseen. Rinne. Mä vähän pakittelen tuossa sitä. Ei tarvitse kantaa noita. Tai time schedule myös se niinku kuomenessa.
alle muutamaan tuonnin. Tämän ajouran sitten pannaan. Tämähän seitipä se kasvaa ja kehittyy. Nyt tuosta eteenpäin. Tästä vaan lähtee näin. Sittenhän se kapeenoo tuossa. Totta minä saisin tämän puolen istutettua jo tänä päivänä. Tän ei kiitellä vielä mitään. Tekkööt oman tahtinsa. Ei tässä nyt sillä tavalla, että veri lentää suusta. Nyt tarvii olla painamassa. Eiköhän se pitäisi olla. Pitäisi olla puunolokka. Joo, siitäpä sitä. Tuo alareuna ja nyt tuokin on. No tuolla näkyy tuossa kohti tuo. Tietin pystyyn sen. Ja sen tätä syvää tässä traktorilla tuli, niin tätä alamäkkiä. Tätä reunaa myöten, kun saisi tämän istutettua tänne. Siinä vielä kolme laatikkoa, viisi laatikkoa olisi nyt kyyvissä. Kahtois ne iltapäivällä. Niin se aika lähelle tämän rattas. Mä nyt mun aika niin kapeennoa tuonne päin. Niin näin vaan vetäis tuolla tavalla sitä. Tossa nuo lepäät ois niinkun merkkinä. Ja sitten aloittas. No tuostahan sitä kun lähtee vaan sitten. Tämä on iso ala tämä keskellä. Tuolla on tullut se tie sitten ja sitten on tuo linjan tuo puoli. Joo. Miettin, että riittäköhän nuo taimet. Pitääpä aina keväällä sitten loput, jos nyt loppuu vielä. Niin. Ellei nyt en vielä saa sitten taimia. Muutamaan sataa vielä sitten. Mutta katsotaan. Sittenpä tuon näkyy. Onhan sinne vielä teijälee. Niin se 2000 oli. No niistä nyt meni noin 300 tänne. Ja tuonne meni eilen 300. Eli niitä olisi niinku kaksi kertaa vielä sen. Suohan tie riittää, vaikka. Onkohan minä liian tiheessä istu?
No, saisi tämän ylänteen, niin jos tuo puoli jää vaikka kevääksi, niin kevääksi tilo, jos ei nyt saa taimia vielä lisää sitten. Katoutta. Joo, tätä syö.